Morjesta, morjesta kaikille. Ja mä vein justiin roskat tossa, metallit, eikö lasit ja pioskai ja noi sekajäteroskat pois. Ja kattelin tossa ennen sitä, niin huomasin, että sähköhinta oli 40 kilowattitun. Nyt se on joku 37. Eikö 37 ja risat on nyt sähköhinta. Hetkinen. Katsotaan tarkka. 31 ja 31 ja 36 on se aika kireä silti, toi yli 30 toi sähkön kilowattihinta, niin se 31-36 senttiä kilowattitunnilta, niin on se aika kireä sähkön hinta. Niin se oli vähän hetki sitten yli 40, niin mä katselin tuossa elokuvan tabletilta, tai katselin vähän elokuvaa tuossa. Olisi ihan hyvä elokuva, mutta joo. Sellainen pieni kauhuelokuva, että mitä metsässä tapahtuu. Siinä oli vähän, että metsään ei kannata mennä, mutta sellaista. Ja oravakin menee tossa. Joo, mulla on joku roksitty jalassa, mutta en mä ajatellut kattepastella kovin pitkää lenkkiä tässä. Niin kun täällä on satanutkin ja täällä varmaan sataa nytkin sitten, niin ei tässä ajateltu mitään maratonia lähteä kävelemään. Ei täällä nyt tuu vettä, mutta satanut on. Ja voi sataa lisääkin tänään vielä. Sellaista. Joo. Katsotaan, miten tässä mennään vielä tätä päivää eteenpäin tässä. Näin perjantaina, 13. päivä, kun on hirveät sähköhinnat ja vettä sataa. Niin mennään sillä sitten eteenpäin sitten tänään. Katsellaan sitten, mitä tänään olisi muuta sitten ja sellaista. Niin. Mutta joo, semmoista. Sellaista tälle päivän. Mä ajattelin, että mä vähän lähden käveleen tälle päivän, vaikka mä rokseilla meenkin tässä. Että ei roksit oo mitkään ulkonukengät, niin sillä pystyy vähän kävelemään, ettei ihan jalat tullu asfaltilla. Tai kantapäät, kun mä kuljin mun yhdessä kengissä, kun mä niillä kuljin. Juman kautta, kun kantapäät otti asfalttiin, tunsin ihan, että jalat, toi kantapäät ottaa asfalttiin, kun niillä kävelee, niin se ei ollut mitään vaivennuksia. Näissä rokseissa on nyt jonkunlainen kävely tai vaimennus, niin pieni, mutta ei tunnu sillain toi asfaltti jaloissa, kun kävelee. Mutta joo. Joo, täällä on vieläkin tota märkää tossa. Toi pelto ihan märkä vieläkin tossa. Ja sellaista. No katsellaan sitten, mitä tänään tapahtuu, jos tänään vielä sataa. Katsotaan, teinkö mä isommankin lenkin, jos ei sataa kauheasti. Niin. Mutta katsotaan, mitä tänään sitten olisi sitten. Olis vielä tälle päivälle sitten, niin saadaan me tästäkin tämmönen hyvä kävely, vaikka mä tästä nyt pienesti tepastelen tän vähän matkaa tässä tepastelen menemään, niin kyllä tästä nyt jonkunlainen lenkki tulee, jos mä kävelen tän päästä päähän, että lähden stop-merkiltä takaisinpäin, niin saa tästä nyt jonkunlaisen kävelyn sitten aikaiseksi. Jos ei muuta, niin tulee nyt jonkunlainen lenkki tässä tehtyä, kun tänne ulos lähdinkin kerta menemään sitten, niin joo, jotkut on, muutkin on alkanut huomaan ton, kun tulee noita omenia niin kauheesti, niin laittanut sitten, että tohon tien, kun pihan lähelle tota tietä, että ota omenia, kun niitä omenoita tulee niin valtavasti, että ei oikein kerkiä syödä millään noita omenia, kun puskia kattoo, niin noi puskat on niin valtavasti omenia, niin on sitten huomattu, että annetaan vähän muillekin omenia, kun niitä on itsellekin tarpeeksi sen verran, että riittää varmasti jokaiselle omenoita, kun niitä omenia on niin kauheasti omenoita tänä vuonna tullut, että viime vuonnahan ei tullut mitään omenia. Osa on sitten huomannut sen, että niitä omenoita kannattaa jakaa sitten muillekin kuin
omiksi tarpeiksi on ihan riittävästi sitten omenoita. Joo, semmoista. Mitäs tässä muuta? Ei tässä mitään sen kummempaa, niin katsellaan sitten, mitä tässä muuta tänään olisi. Mitä muuta tänään olisi sitten tässä, niin tota, sitten olisi, niin tota, katsellaan sitten. Varmaan kierrän tästä toista kautta ja menen tuosta tietystä paikasta sitten kotiin päin, niin tota. Sitten. Mutta joo, tämmöstä, niin mennään tästä toista paikkaa sitten. Kävellään tästä sitten ohi tästä nopeasti. Päästään tästä menemään. Niin. Katsotaan vaan, että nyt tulee autoja niin pirusti. Pitää odottaa, että nuo autot tulee ohi ensiksi ennen kuin mennään tien yli. Kun niitä autoja tulee aika runsaasti. Tossa olisi penkki, missä voisi istua, mutta se on märkä. Me ei jäädä siihen istuskeleen. Tohon penkille ei jäädä istuskeleen. Sellaista. Joo, nyt ei ole liikennepuistokaan auki. Ollenkaan toi liikennepuistokaan auki. Joo, mennään tästä nyt sitten nopeasti tien yli. Tästä päästään hyvin tien yli nopeasti, niin. Voidaan tästä kävellä sitten. Ja nämä roksit ihan muuten ihan hyvät on, että ei näillä, nämä mitkään ulkoilukengät on, näillä voi vähän kävellä. Nopeet laittaa jalkaan, niin voi niillä vähän kävellä. Mutta joo, nyt ei satanut, niin mikä sen mukavampaa, kun ei vielä tule vettä, niin käydään tämmönen tietynlainen nopea ulkoilu tässä ennen kuin jos taas alkaa kunnolla ruikkiin vettä, niin saadaan tästä tämmönen jonkinlainen ulkoilu sitten kastumatta ja sateenvarjon kanssa kulkemista täällä ulkosalla. Näin. No se herättää kuitenkin huomioon se sateenvarjossa kulkeminen. Näin se menee. Vielä kun on punainen sateenvarjo, niin se kyllä herättää hilpeyttä, mutta ei sille voi mitään. Ei siitä sen enempää. Mutta joo, tämmönen katsaus tällä kertaa sateiseen perjantaipäivään. Ja katsellaan taas ja näkyillään taas. Eiköhän tässä ollut ulkoilu ihan tarpeeksi taas tälle päivälle, jos sitten, jos ei saada pahasti, niin voi sitä toisenkin varmaan ulkoilun tehdä, mutta katsotaan sitä sitten. Mutta tässä on ainakin yksi ulkoilu tälle päivälle. Joo, semmoista. Eiköhän tästä päästä taas mukavasti menemään taas, että sellaista. Nyt on taas vähän aikaa haukattu raitista ilmaa ja kävelty tässä, niin sellaista. Ei muuta kuin kyllä se tästä. Oikein sateista ja raikasta perjantaita kaikille. Ja kyllä se tästä. Eiköhän kun tästä mennään, niin hyvä tulee. Ja näin poispäin. Joo. Joo. Mennään tästä, kun päästään yli, ohi tästä, niin tästä nopeasti. Pääsee tästä kävellen näin. Kun toi autokin kääntyy, olisi voinut auton ottaa, että se kääntyy. Mutta hei, uusia Applen iPhone-sarjoja ja puhelimia. Ennakkomyynti alkaa 15. toukokuuta.
nyt laitteiden ominaisuuksiin ja blä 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 ja blä blä. Telialta tuli vaan viesti, että on saatavilla Applen uusia laitteita. Maksaa niin pirusti. Joo. En oo ostamassa. On niin ryökäleen kalliita. Mutta joo, nyt mä jatkan tästä matkaa ja eiköhän tässä ollut ulkoilu ihan tarpeeksi näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.